Tää heiluu tää lauta. Mä haluun kyllä alennusta tästä mökistä. Se hengenvaarallinen. Ai. Näissä puista tulee tikkua, sormet ja suut täyteen. Ai. Menee savu suoraan keuhkoon ja kuolee myrkytykseen. Ai. Liian kuumaa voi tulla halvaus, lämpöhalvaus. Ei varmaan hypotermia tuolla. Ei voi olla totta juuri. Mitä se tuolla humahtaa palaa naamaa tässä? Ei tää on ei salmonellaa tulee kun ei kypsy. Tää kuuma tulee hukka ja nestehukka ja pöly tulee tukehtuu. Ylämäki kun ei vaan voi olla tasainen kun ei kukaan jaksa mennä. Ai kun liian terävä reuna koukussa. Ei voi olla, voi hyökätä kimppuun. Ei voi olla ahvena ton kokoinen, ei varmaan maistu milleen. Vittu, tossa on varma punkki, borreliosi. Ai kun selkä menee, kun matala taso, jääkaapin taso on alhaa. Ai kun miten sä otat täältä, kun tää on nuoli selkää kun otat täältä. Mitsä kun ja kiinni oksaa kun liian lähellä puu. Liian pieni tila kyllä, polttaa hapea ja levittää häkä takaa. No ei kun tää on tämmöstä töyssyä tää maa, se kimpoilee kapula. Ei voi olla, että tuolla irto lautaa. No, ei kun ei näe mitä kun heijastuu valo. Onko se kalaa? No, mitä tapahtuu tää tolkutaan tää virtaus täällä? Voiko olla että menetään hallinnaan kun virta koskea? Ai kun ei voi nukkua kun lintu laulaa. Koko yö se laulaa. No niin oli hyvä viikko kyllä pois arjen stressistä.